mahdollisimman paras kuitenkin saada. Kerro tuosta radasta nyt, kun 70 lähestyy ja vettä sataa vähän niin kaiken aikaa, niin minkälainen on raviurheiluna ja millaiseksi se menee tässä päivän mittaan, kun ei tuossa tästä ole lakkaamassa? No ei se, nyt se on aika hyvä kyllä vielä, että ehkä aavistuksen on jo hivenen videos, mutta tosi vähän kuitenkin, mutta tietenkin totta kai se vähän enemmän aina kilpaa ja ne myöhentyy tuo sisäraat, niin totta kai se kyllä pehmenee. Mutta ei mitenkään hirvittävän upottavaksi ole menossa. Ei ole minusta. Se on verran karkeata pintaa tässä kuitenkin Karjalalla. Onnea tästä voitosta. Kiitos. Siellä on myös valmennaja Jannoliinen hevosen suun vieressä. Chocolate Cake, milloin se tuli teille treeniin? Maaliskuun lopussa. Niin oikein, eikö se ollut se teidän edellinen hevonen, joka jäi eläkkeelle toukokuussa? Mä tiedän, että on vähän niin kuin tilalle siinä. Kyllä, tämä tuli. Onko mennyt odotusta mukaisesti vai paremmin jopa? No sanotaanko, että odotusten mukaisesti, että tämä on aika kova kaho tietysti maha-arvoissa. Eli sen kanssa on tehty töitä eniten. Kyllä, ensimmäiset 3 kuukautta lähinnä vaan sitä. Mikko jäi voittokunnassa eläkkeelle 13-vuotias teräsvanhus. Mitä sille kuuluu nyt? No Mikko tuli eilen laitumelta kotiin ja sitten tässä varmaan mulla oli. Ja teille jää eläkeläinen edelleen? Kyllä jäi. Hyvä. Se on sellainen hevonen pakkaamilla tasasta, jos ei ole luopua uralla jälkeen. Näin. Näin, onnea. Kiitos paljon.